Moi kaikki, tänään me maistaan tällaista suklaata, mitä mun kaveri sanoi ihan bestiksi. Mutta mä en oikein tykkää valkosuklaasta. Mutta se mun kaveri sanoo, että tää olisi niinku parempaa kuin normaali valkosuklaa. Niin, katsotaan. Tulossa videolla. Ihan kohta. Tää on ihan kauheeta. Okei, siis maistaan tätä. On kauheeta. Tarvii ihan kohta vettä. Okei, siis nyt mä kävin juokset. Siis älkää syökö tätä valkosuklaata. Se on ihan kauheeta. Niin, älkää syökö tätä yhtään. Koska tää on ihan kauheeta.